Bike Masters 2020! Kala, hyvä kala kiinni. Penkin näköjään ottaa, niin Sai pienen tärpi, hyvät pyörteet, paikko sinne ja Kala. Tervetuloa jälleen suomalaisen kalastusurheilun kiistattoman mediatapahtuman pariin, kun käyntiin polkaistaan Pike Masters 2020 kausi. Tulemme tarjoilemaan teille sykähdyttäviä urheilusuorituksia, mielenkiintoisia persoonia, kiinnostavaa tietoa välineistä ja haukiskenen kehityksestä, viiltävää draamaa sekä tietenkin isoja kaloja. Kisapaikkakunnat ovat tällä kaudella Espoo, Pyhtää ja Porvoo. Pike Mastersissähän on ideana kalastaa 5 mahdollisimman suurta haukea jokaisena kisapäivänä. Kisapäiviä on siis 3. Jokaisena päivänä lasketaan yhteen 5 pisimmän hauen yhteispituus, voittajajoukkue sinä päivänä saa 6 pistettä ja lisäksi päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen. Kilpailussa on myös Big Five-pisteiden lasku, joka tarkoittaa sitä, että koko kisan 3 päivän pisimmistä kaloista jaetaan vielä lisää pisteitä viimeisen session jälkeen, jolloin jännitys säilyy loppuun asti. Tervetuloa rakkaat kalastusurheilun ystävät takaisin Pike Masters 2020 kisan pariin. Toinen kisapäivä, iltapäivän sessio ja Pyhtään luonnonkaunis saaristo. Team Garmin johtaa 426 senttiä, nyt joutuvat muut joukkueet miettimään, laittavatko kaikki paukut isojen kalojen pyyntiin. 4. jakso on hyvä aloittaa tästä johtoasemasta. Meillä on mennyt todella hyvin tää päivä, just niin kuin ollaan mietitty. Ja nyt vielä niin kuin meni itse asiassa paremmin kuin odotettiin. Päästiin just ennen tätä jaksoa päästiin hyvin jyvälle isoista kaloista. Nyt loppupäivä meillä on niin selkeä sävel, että nyt lähdetään vaan parantelemaan koko ajan ja tavoitellaan niitä nettikaloja. Sinänsä hyvä, että tämä keskipäivä, tällainen aurinkopläkä, niin syönti kyllä tulee hiljenee ja meillä on aika reilu johtoasema tässä, niin se tekee muille tiimeille aika vaikeita. tää tuli jakamaan tää päivä tiimejä. Katsotaan, pystyykö muut parantamaan. Onko ollut sisällä heittämässä. Me ollaan ulkopaikkoja, vähän syvempiä rantoja kalastettu, kivikkorantoja. Täällä on ollut hyvää kalaa. Mä luulen, että me lähdetään tästä, jos tää nyt ei anna tästä viimeisen liuulla mitään merkkejä, niin me lähdetään katsoa tosta muutama saman tyylinen paikka ja yritetään monistaa sitä ideaa, koska tää toimi. Mietitään, että okei, kivikko. No siinä on hyvä kala tuli perässä, tossa näkyy vielä, jäi tohon. Joo, nyt oli 90 ainakin. Ei lähdetä vielä mihinkään. Ei. Joo, siinä oli semmonen about 90 kala tossa järkin perässä.
ei ollut ihan täysin ottamassa. Että Heinosen metri. Jaa, se voi olla, mutta mulle se oli 90, niin, mutta olisi ollut hyvä kala meille. Kyllä niitä taas on, mutta tuntuu, että kun tuuli vähän putosi, niin aktiivisuus ehkä vähän heikkeni. Et siihen meidän täytyy löytää nyt lääkettä, että millä me saadaan ne ottaa. Mutta kyllä tässä potentiaalia vielä on ja meillä on tässä useampi paikka ihan tässä lähellä, että me pystytään käymään ne ja tulee vielä iltapäivästä tähän takas uudestaan, kun tää on saanut vähän rauhoittaa. Varsinkin jos tuuli rupeisi vielä vähän nousee, niin on ollut taas sen jälkeen aivan killeripaikka. Meillä on strategiana tässä, meillä on, mitä noita nyt olisi sitten 4-5 pottia on iltapäivälle meillä ja ne yritetään käydä läpi ja kohtuu tarkalla onkimisella tietysti ja katsotaan vähän sen miten käy sitten. Et jos jostain toki rupeaa löytyyn kalaa paremman kokosta, niin sitten keskitytään siihen, mutta muuten pompitaan nyt vähän näitä spotteja. Me ollaan nähty paljon pikkukalaa. Nähdään kaijus ja nähdään pinnas välillä semmosia, mitä ikinä onkaan, niin mä vaihdon tommoseen valkoglitterin Berkeley Flex Slim Shadin 6-tuumaseen. Jos mä saisin vähän imitoitua niitä pienkaloja, mitä ne käy tosta pinnasta syömässä. Että hyvin nopeasti mä vaihdan takas tohon hyväksi havaittuun luottovieheeseen, mutta kokeillaan välillä, ettei ihan kangistuta kaavoihin. Sekään ei välttämättä ole aina hyvä asia. Täällä on paljon käynyt hauki pinnassa ja ollaan nähty kaiusta, että täällä on paljon pientä saaliskalaa. Ja nyt kokeillaan sitten, että tämmöisellä pienemmällä, että jos tämä olisi se, mihin se hauki on tottunut ja koitetaan saada pientä parannusta sinne korttiin, että muutama heitto näillä ja sitten toisaalta myös kun on tämä offset rigattu, niin täällä pystyy ryömittelemään ihan tuolla pohjassa ruovikonkin seassa. Niin. Yksi asia, mikä on mennyt pieleen, on se, että laskettiin ihan väärin se, että minkälainen tulos riittää tänään niin kuin hyvään sijoitukseen. Ja tavallaan se sitten niin kuin piti meidät noilla kalapaikoilla, missä pientä haukea oli, mutta ei oikeastaan mitään kontakteja ensimmäistä paikkaa lukuun ottamatta niin yhtään niin kuin parempaa kalaa. Ja se oli hemmetin hyvä nyt, kun saatiin lounaalla tietoa, että mitä muut on vetänyt, ja se kertoo siitä, että kyllä niin kuin kala on ollut tänään purullaan ja pitää niin kuin iso kalaa löytää jostain, jos meinaa pärjätä tässä kokonaiskisassa. Että tässä on paitsi niin kuin tämän päivän tulos, niin myöskin se Big Five koko ajan kummittelee, että jos ollaan ihan ilman niin kuin kelvollista tulosta siinä, niin sit voi kyllä sanoa niin kuin kisan voittokamppailu silmälle pitää, että se on mennyt. Jonkinlainen ralli on näköjään päällä Pyhtään saaristossa. Aluetta on paljon, paikat ovat kovin monimuotoisia, täytyy kalastaa useampia eri spotteja, jotta huomaa, mikä tämmöiseen tilanteeseen alkaisi purra. Yeah, new area. This used to be my home waters, so I know this area really well. Now it's time to catch pike. Big pike. Yeah. Big pike. Go big or I think go we home. can win today. I'm confident. We catch one better pike and just a couple of 95s and we're okay. Team Gator on siis tehnyt yli 50 kilometrin siirtymän aivan uuteen lokaatioon. Strategia on varsin erilainen kuin esimerkiksi Team CVC:n valinta pysyä suhteellisen pienen alueen sisällä, jossa he tietävät olevan kalaa. Viime vuonnahan CVC voitti sillä strategialla, mutta Gator on tällä hetkellä tulessa. Kävikö siellä joku vai oli terävämpi kaivu? Ei kyllä siellä on vielä. Parantaako? En tiedä. Voi parantaa vähän. Ihan siinä ja siinä. Niin on. Parempi tarkistaa. Niin on. 6-6. Pysy siellä. On toi upgrade. Sori, mulla oli vähän huono haavi. No problem. Ei ehtinyt. 79. Hyvä. Ruman näköinen hauki. Ruman näköinen. Älä hauku haukea. Älyttömän ruma hauki. Kivikko hauki. Älä hauku haukea. Upgrade. Hei, on. Voi olla ihan ok. Anto toiset chanssi. Nyt on suoraskelaus. Tää on ihan ok.
ihan ok kala. Vaihon värin se ahvene. Se kiiltävä. Hyvä. Tää on hyvä. Yes! Ihan lutkus! Se otti toisen kerran vielä. Paksu poika. Yes. On äkkiankkuri, eipäs mennäkään nyt tästä. Oli tuot kivien välistä. Eka heitto. Upgrade. 4. Hyvä upgrade. Se on melkein 15 senttiä upgrade. Vaihoin värin tommosen ahven jäljitelmä vähän hileellä ja eka heitto. Eka pikku töötti, sen jälkeen junttas kiinni. Hyvä tommonen hilepinta ja oranssi maha vähän punaista. Parempi. Aavi valmiiksi, tää on saman kokoinen. Vähän isompi. Vähän isompi. Yes! 95. Onks 94? Jumakauta. Toinen heitto putkeen, sama uistin ja taas samanlainen. Eka tärppi, sen mä vähän missasin, antoi toisen chanssi. Miten sä voitat toisen mahdollisuuden? Uskomaton. Yes. Joo. 88. Okei. 88. Hyvä kala. Hyvässä kunnossa. Kato miten hyvä kunto. Toinen heitto Cold Perchillä ja 88. Tää on meille pirun hyvä upgrade. Nyt kohta jo vähän laskee. Yli 4 metriä ollaan jo. Ollaan. Nyt nyt ollaan taas zonessa. Nyt äkitään takas ja sit jatketaan. Vähän meni suu kiinni kaloilla. Tuossa tuli pieni semmonen tuulensuunnan muutos. Tuli aivan pläkä hetkellisesti ja tosi kuuma keli ja nyt tuuli yltyi taas, mutta vähän eri suunnasta. Eli tuommoinen säämuutos yleensä tekee myöskin kalastukselle jonkinlaisen muutoksen. Joskus se saattaa parantaa sitä, joskus huonontaa. Nyt se vähän meni siihen huonompaan suuntaan, mutta se kestää hetken aikaa kalalla adaptoida se uusi keliolosuhde ja mä luulen, että me saadaan tässä kumminkin iltaan mennessä ihan hyvä syönti aikaan. Et me ei lähdetä muuttaa suunnitelmia tai ajaan pitkiä matkoja, koska oletettavasti kaikki kalastavat joukkueet on hyvin pitkälti samanlaisilla alueilla ja kaikilla on samat sääolosuhteet. Et mä uskon, että muillakin voi olla vaikeaa. Jotkut sanoo, että fluorokarboni ei kestä. Mä oon käyttänyt aina 0,90 ja ikinä ei ole vielä pettänyt. Että mä tykkään siitä sen takia, että se on helppo solmia. 90 vielä pystyy ihan solmiin. Ei tarvitse mitään plommailla eikä mitään. Sen lisäksi fluorokarbonin, niin sit kun sä teet FG-solmun tonne, teet kohtuu pitkän perukkeen, niin heti kun sä havaitset täällä pientä kulumista, niin nappaat sieltä vaan pienen pätkän pois ja sidot lukon uudelleen, niin mä ikään kuin sillä samalla FG-solmulla, mikä jos se on tuolla kunnossa, niin mä pystyn tätä peruketta niin kuin käyttämään periaatteessa aika pitkään. Tässä mulla on esimerkiksi Strikewiren fluorokarbonia. Tätä löytyy nykyään jopa 25 metrin rullissa. Aikaisemmin oli 50 metriä lyhyin, mutta nyt on 25 metriä ja siitäkin tekee näitä perukkeita. Että jos siitä nyt tekee semmoisen, mulla on ehkä semmoinen 55 senttiä tää, siihen solmut päälle menee semmoinen 60 senttiä, niin siitä kyllä tulee kauan perukkeita. Ja sitten tosiaan kun sieltä aina pikkasen pätkäsee, niin sitä voi aika pitkään käyttää. Rapalan uusi strategia ja paikat eivät toimi. Kalaa ei tule, johtuuko yleisestä syönnin heikentymisestä vai onko paikkatyyppi sittenkin vielä väärä? Saatiin kyllä siinä kalatapahtumia, yksi pieni hauki saatiin, pari pientä haukea, semmoista tapahtumaa kävi uistimessa ja yksi vähän parempi, siis sellainen sitä koko luokkaa, mitä me olisi tarvittu, mutta sitäkään me ei saatu niinku kiinni kunnolla ja lopputulemaan se, että niinku kortille ei tullut senttejä yhtään ja nyt ei enää niinku pokka pidä jatkaa täällä, että täytyy hakea jotain muuta. Et jos me olisi saatu se parempi kala, se olisi ehkä niinku antanut tänne vielä lisää aikaa. Se antoi nyt jo meille puoli tuntia jatkettiin ylimääräistä sen takia, mutta ei mitään siitä huolimatta. No, nyt kun kalastaa tällaisia kivikkopaikkoja, niin tälleen käy todella useasti. Mulla on nyt tuossa etukoukussa tämä yksi koukuhaara on niinku, sen oikeastaan silmälläkin näkee, että se on, kärki on niinku ottanut kiveä aika kovaa. Ja todennäköisesti mä oon nypännyt vastarin siinä. Ja tämähän on käytännössä entinen tää koukku, niin nää kannattaa tsekata kivikkokalastuksessa niinku jatkuvalla syötöllä. Mä laitan siihen ei mitään muuta kuin
uusi koukku ja koukku kehii. Mulla on ihan tätä paikkaa varten otin ihan reilusti vaihtokoukkuja mukaan, kun tiesin, että tää on kivikkoa. Niin tää on aivan DT 4600 2.0 koko. Pirun terävä koukku. Ja just sopiva esimerkiksi Lazy Jerkin 15,5 senttiseen. Niin toi on itse asiassa DT 4600, mikä siinä on. Ja se on kertaalleen originaalikoukusta jo vaihdettu. Niin laitetaan toi siihen kiinni, niin pääsee homma jatkumaan. Ja koukkupihdit, paksut renkaat, niin ihan ehdoton apuväline. Nyt on. Taas. Joo. Sama. Ei ole parempi. Nyt ei ole niin hyvä, mutta on hyvä. Onko se parantaa? Team CVC Mika Mäkelä kelaamassa. Janne Helenius etsii vielä siinä haavia. Ei taida olla kovin iso kala kyseessä tässä. Parantaa kyllä todennäköisesti. Joo. Sieltä nyt jotain saatiin. Pikkasen todennäköisesti parantaa, ei paljon. Ja kun tää haavi väärinpäin. En mä tiedä, miten pääsee. Se tällä päin on se ongelma, että se voi taittua pois. Eli 75. Nyt tuntuu, että täällä varsinkin sisempänä, kun ollaan, veden lämpö näyttää tässä, pintavesi 19,7, niin hauis rupeaa olemaan sen verran vauhtia, että tältä se sitten rupeaa näyttää hetken päästä. Hei, kala! Hyvä kala. Hyvä. Mäkelä ylös. Sieltä niin samasta kärjestä. Voi olla. On se. Joo. Tää tuli sinisellä atomilla. Kesämiehen sinisellä atomilla. Toinen heitto. Sentti lisää kortti. Kiitos. Tulee venettä kohti. Menee alitte tänne. Eiku siitä. Nätti koppi, Ville. Mistä siihen? Suora, otetaan tohon kohtaan. Tänne, siitä. 84. Tuossa selkeästi kivireuna tuossa sivussa. Tuolla saareen sit tulee 4-5 ulkonevaa kiveä, tässä menee omatekoinen väylä. Siitä vierestä ensimmäisten kivien välistä ja sama uisti jatkaa tykitystä. Garminin veneessä on uusinta teknologiaa oleva live-kaikuluotain. Se tarkoittaa sitä, että veden alle voidaan kurkistella reaaliajassa. Iltapäivän paahteessa kalat eivät syö, niin tiimi näköjään päättää ottaa kylvyn Itämeressä. Eli nyt sukelletaan pohjaa ja kaveri pyörähtää. Nyt on sun jalat pohjaa ja nyt on jalat pohjassa ja heiluttelee noin käsiä siellä ja nyt tulee ylös. Jes, uimaportaat vaan alas. Live-antureilla varustetuilla kaikuluotaimella voidaan skannata veneen ympärillä olevaa vesimassaa ja tutkia pohjan muotoja, kaloja tai vaikka uimareita. Mutta lähdetään katsomaan, uiko Abun veneen vieressä uistimet vai urheilijat. Kala! Hyvä kala! Hyvä. Nyt on hyvä kala. Joo, loistavaa. Hyvä. Tähän se otti, mihinkä mä kuvittelin sen mahdollisesti ottavan. Älä lähde ilmaan. Vähän, että se lähtee ilmaan vähän. Totta kai se lähtee. Yes! Come on! Yes! Big Fivein lisää hyviä kaloja. Kyllä. 99. Ei saa 9. Ei saa missään. 98. 98 senttiä. Come on! Vielä se 1,9 metriä sulle, niin... Otti toho Berkeley Flex Slim Sad 6-tuumaseen Silver Magic tai Pearl Silver väriin. Yksi asia, mä käytän tätä fluorocarbon siivaa, mikä on hyvin suosittua peruketta, hyvin suosittua haukiperukemateriaalia nykyään. Niin aina välillä sitä kannattaa tarkistaa, että nyt kun mulla oli niin pieni kuva kiinni, niin se meni vähän hampaisiin ja pääsi rispaantuu toi perukemateriaali, niin mä joudun sitoon tän uusiksi, että toi on riski siinä mielessä, että seuraava kala, joka saattaa olla saman kokoinen, niin vastaiskussa se voi katketa.
kala. Hyvä kala. Oikein hyvä kala. Nyt on iso. Stolp. Nyt on ison kalan otteet. Niin hyvä lyönti ja repäsy, että luulen, että on oikeasti iso kala. Ei ollut ihan niin iso kuin tuntui, mutta ihan älytön tärppi ja vetäsy ja luulen, että nyt on oikeasti iso kala. On tää hyvä parannus. On se parannusta meille kuitenkin. Oli tässä vähän kahden vaiheella, tullaanko kohtaan, mennättiin hylätä, mutta sitten joku mielessä sanoi, että ei vitsi, että kokeillaan nyt. Siitä 90 ihan nätti parannus. Parannus, tosi kova tärppi, todella vihane hauki. Hieno rykäsy. Luulin jo, että on oikeasti iso kala, mutta oli vaan vauhtia ja voimaa. Vedenlämpö on 19 tässä, että miksi rupeaa olemaan paukkuu niin paljon, että luulee paremmaksikin. Mutta varmaan 25 senttiä tässä parantaa. Yes. Yeah, better one. Take it easy. Yeah. No, but maybe a 70 fish. It's an upgrade. 70. Perfect. Yes. Beautiful little bastard. Put it back. Goodbye. Tässä täytyy ottaa huomioon, että tähän on puskenut tosi paljon ravintoa ja tää on ihan syvän veden vieressä. Täytyy ottaa tämä paikkatyyppi huomioon, että tossa on iso avovesi. Veikkaan, että kalat on vähän enemmänkin sulattelemassa tässä reunassa, niin kuin aikaisemmin puhuttiin. Tästä virtaa valtavasti ravintokalaa ohi ja kalat on hieman tässä syvemmässä reunassa ja ihan välittömässä läheisyydessä on avomeri. Kala. Parempi kala on mittakala. Meidän päivän peili. Mikä helpotus. Kasikakko. Älä laita vielä. Tultiin semmoiselle paikalle, missä oltiin spotattu aamupäivällä tommonen vähän parempi kala. Tää otti sieltä välittömästi ja sitten tuossa nähtiin myös, Tero näki toisen samanmoisen siinä ja koitetaan vielä katsoa, jos se olisi saatavilla. Jerkki ei kelpuuttanut, mutta katsotaan toimiiko tämmönen pienempi spinnerbaitti. Varustelaatikon kätköstä puhtaat lasit ja vähän erilaisella linssillä. Niin jaksaa vielä loppuilla siristelemättä. Ilman polarisoivia laseja ei näillä vesillä, ei ole näillä vesillä asiaa, voi sanoa näin. I'm surprised nobody had caught any real big fish, so seems quite tight. We tried to just have our card full, and minimum fish would be 90 centimeters, and I think it's enough for the win. So that's our plan. I let Alex catch all the fish, and I just drive the boat. It's worked so far pretty well. There we go. Oh. And that's an upgrade. Yeah. I'm just saying that. Take it easy, no. Down. Well, if it's coming, it's coming. That's over 70. Yeah. Oh, are we close? Where are we? 78? Yeah. It had quite a big head for that size fish. Look what a mess it made. So yeah. It's good color. 22 centimeter. Gator gum.
Kelateknologiakin on kehittynyt viime aikoina hurjasti. Hidasvälitteiset kelat toimivat hyvin isojen vaappujen ja spinnerbeittien kanssa, mutta joskus tarvitaan myös nopeavälitteistä kelaa, esim. Kesällä, jos halutaan uittaa viehettä kelalla aktiivisesti. Se on paljon mun mielestä mukavampaa vetää muutama nopea pyrähdys kammella kuin se, että sun pitää himmata. Mä oon tykkännyt Predator-keloista. Oliko tälli? Oli. Hyvä tälli. Ja kato missä se oli. Joo. Sama oli ihan sen päällä. Joo. Ei kerinnyt siis pyrstössä kävi korkeintaan. Ihan vaan semmonen ei missään nimessä käynyt koukusta tai muuta. Okei. Tuottaa uudestaan, jos se vaan haluaa. Se ei kyllä nokkiinsa saanut. Nyt on hyvä. Se on se sama kala, joka otti. Se otti ihan samasta kohtaa. Antoi toisen mahdollisuuden sille, niin se nappasi sen siitä. Se, että onko tää päivitys nyt on sitten täysin eri asia. 64 senttiä, niin kyllä se saattaa olla. Kyllä se saattaa. On. Onko peräti meidän ensimmäinen 70 tässä kisassa? Niin, juuri näin. Mä ajattelin täsmälleen samaa, että saattaa olla hyvinkin semmoinen. Oh. Periaatteessahan kilpailutilanteessa ei pitäisi havittaa yksin, koska se ei ole helppoa. Ne, jotka kokeilee, ne tietää, että se ei ole helppoa, mutta... Toi oli huikea suoritus. Kaikki siitä, niinku, että se kävi kerran tirraas ja sitten paikkoheitto ja niittaus. No ei se nyt ole. Se saattaa olla 70 senttiä. Niin katsotaan mitä se on. 67 senttiä. McHybrid paikilla. Aika makeet noi sävyt tossa. Kiinnostavimpia uutuuksia, mitä Abult on pitkään aikaan vapamarkkinoille tullut, on nämä uudet Massbeat, Hornet Stinger sekä Rocksweeper vapasarjat. Ja mikä näistä sarjoista tekee erityisiä on se, että niissä on käytetty tätä patentoitua 3M Powerlux nanolakkaa. Normaalisti kalastusvapaan, joka on hiilikuidusta tehty, siihen laitetaan päälle semmoinen pintalakka suojaamaan sitä runkoa. Tämä patentoitu 3M Powerlux-lakka sisältää hiilikuitupölyä sekä nanopartikkeleita. Ja kun se laitetaan tähän hiilikuituaihion päälle, niin se kyllästää ja tunkeutuu tonne hiilikuitusäikeiden sisään, jolla pystytään vahvistamaan sitä itse runkomateriaalia. 30% vahvempi aihio, 30% kevyempi aihio. Kala kävi. Kävi vai? Kävi. Okei. Kala! Siellä on taas kala tulolla. Loppu tuossa on ainoa, joka ratkaisee. On vauhti. Ihan hyvä upgradeaus. Ihan hyvä upgradeaus. Otetaan kalamittalaadalle saman tien, niin päästään eteenpäin. 74. Ja tilanne tulostaululla on äärimmäisen jännittävä. Kaikki joukkueet ovat upeasti saaneet jo kortit täyteen, Garminilla ja CVCllä tasatilanne kärjessä 4-2-6. Mielenkiintoista on nähdä, miten kokenut Rapalan joukkue iskee nyt, kun heillä on 6-4, 6-4 ja 6-5 pienimmät kalat kortissa ja erittäin hyvä tilaisuus parantaa. Havaittu kala kävi lyömään spinnerbaittia. Tarjotaan sille seuraavaksi, kun se on vielä siinä tavallaan ulkona ottamassa evästä, niin tarjotaan sille toisenlainen viehe. Se ei ehkä erehdy uudestaan siihen spinnerbaittiin, mutta tarjotaan sille tällä kertaa jiki ennen kuin se taas poistuu tonne noin. Hyvä kala ja mikä otti? Se tuli hakee sen jiki. No. Tulos todennäköisesti haavia ihan tosi läheltä ja kävi oikein hakemassa sen mun jikin. Päästä tänne päin askeleen. Onnekas haavaus. Back in the game.
Noniin, nyt voi pistää. Janne heitti arvion tuolta 88 ja sehän se on. Meillä on kuuma paikka tässä, erittäin tämmöinen ennalta arvaamaton paikka, mikä oli aikaisemmin spotattu. Ja nyt meidän täytyy mennä kolistelemaan kalojen kanssa vähän tuohon etäämmälle, ettei me häirittäisi näitä kaloja enempää, jotka mahdollisesti on tässä. Meidän on pakko kalastaa tätä paikkaa vielä. Käydään hoitaa punnitukset, mittaukset. Taas valutaan hiirehiljaa takaisin tähän paikalle ja yritetään kaivaa sieltä vielä parannuksia korttiin. 87. Joo. 87. Päivän pisikala toistaiseksi. Ja hyvä upgradeaus tähän hetkeen. Taas näitä me kaivataan. Joo, toi äskeinen kesäpirteen haukihan tuli tämmöisillä vähän keveämmillä välineillä. Käyttänyt itse tämän tyyppistä hauen jigauksessa aika paljon. Että ei tarvita välttämättä raskaita välineitä, että saadaan isoja kaloja todellakaan. Is it? No. It's different? Yeah. Yeah. Are you with me? Yeah. You don't want to know where your rod is right now. Look. Look at the rod. Oliks vapatua? Here. Vedes. Here. Tos. Oh my god. Hanging in the line. Abu, made to last. It's better. It's a 70 plus. Yeah, I mean your reel's better. Doesn't make that noise anymore. 78. 78, yeah. Yeah. So I got 3 strikes on this one now. Nice. It's a nice color. Yeah. So we drop a 65 out. Excellent. Yeah. 278. So Yeah. it's 13 centimeters. Eli nyt löydettiin tällainen karikko, niin mennään livellä vähän luotailemaan, että minkä näköinen tämä on tämä ympäristö. Miten ulos tulee kivet ja minkälaista pohjan muotoa tässä on. Nyt rupeaa nousemaan, 8 metrin päässä rupeaa nousemaan. Siellä näyttää olevankin jo ensimmäinen kivi. Kivi piirtyy suoraan nyt tonne liveen. Nyt meidän pitää vähän väistyä. Voidaan tutkia tätä karikon reunaa nyt. Mistä kohdilta se lähtee tippumaan, minkälaista kasvustoa siinä on. Katsotaan mistä kohtaa lähtee syvenemään, että löytyisikö täältä kalaparvia mistä. Joo, mulla on täällä keulassa on toinen näyttö, mistä mä näen. Silloin kun mä ajan tällaisia paikkoja, niin mä ajan aina keulasta, niin kerkeä sitten reagoimaan vielä. Ja perässä on toinen näyttö takakalastajalle, niin sekin näkee liven sitten reaaliaikaisena. Kisakka. Parannus, on ihan nätti. Hyvä. 86. On. Kala. On se varmaan pian parannus. Ihan siinä ja siinä. 91. 91. Oltiin sunnuntaina treenaamassa Villen kanssa kahdestaan ja ei silloin kalastettu, tässä ajettiin kyllä ohi pari kertaa. Se Ville on siitä asti kuolannut tätä paikkaa. Tossa on iso haukea. Nyt Ville, nyt on sun... Kohta jyrisee. Tää on sun hetki. Joo, valtava patsas silakkaa tossa. Siinä käy mussuttaa, sitten tulee tähän vähän hautomaan. Katsotaan. Mittakala. Mä yritän nostaa. Ei mitään.
Sano vasta, että ajaa johonkin. Nyt on hyvä, mä saan sen ton kiven ohi. Mä saan sen monta jarrua vähän pois. Tää on nyt se 90. Ei oo yli. Tuo huonostikin. Nyt tulee. Leuka vähän. Tee metri. Ei tuu metriä millään. 97. Ääretön tärkeä kala meille. Meillä on hyviä kaloja. Tässä on vielä vähän lisää senttejä. Tää antaa meille melkein 20 senttiä. Kala! Haaville vaan tulee tosi nopeasti. Tulee tosi nopeasti kohti. Nyt se tulee sitten vauhdilla jo, kun se tulee. Yes! Vitsi, yes! Tänään mun päivä, mä sanoin! Nyt on virta, nyt se onneksi pysyy siinä, jos se mittaa. Tää oli ihan oh. Joo, 89 ei saa kylläkin. 88. Ja seuraavalla heitolla. 88. Mies on liekkeissä. Mac Hybrid Tonglake. Sainpa pusun iso iskältä. 2 peräkkäistä heittoa. 2 parempaa kalaa. Nyt ollaan mukana gameissa. 40 minuuttia aikaa. Vielä saadaan päivitettyä se yksi viimeinen sieltä ylös, niin meillä on todella hyvä tulos. We still have a big chance to get the big 5 also. We have a good fish today also. No! It was a good strike. Game changer fish in the last second. Garmin has flopped and CVC is now first. And we're third, right after Garmin. What do you think, Mr. Lexan? I think we are 4 or 5. 4 or 5? Who's last? Abu? Yeah. Antti has to be last. Yeah. Team Abu's last for sure. En mä usko, että me nyt ihan kärjessä ollaan, mutta sinne johonkin 3 porukkaan kuitenkin, niin saataisiin vähän pisteitä ja sitten meidän syömähammas Porvo olisi vielä taistelussa mukana. No olipa tämä todella mielenkiintoinen päivä. Tilanteet muuttuivat, kalaa tuli ja joukkueiden välille tuli kuitenkin selviä eroja. Mennään vielä ennen loppupuheluita Tuusulaan, jossa ruodon asiantuntijat esittelevät päivän ottivieheet. Aletaan käydä läpi näitä kakkospäivän kovimpia ottipelejä. CVC veti hyvin kalaa taas Pixat junioreilla. Pixat junior on 20 senttiä pitkä ja painaa 50 grammaa. Tätä viehettä voi heittää myös kevyemmillä hauenkalastusvälineillä. Tää Baby Brown oli niitten yksi päivän parhaista väreistä. Tää kyseinen värihän sattuu olemaan myös yksi omista suosikeista. Tää on yksi parhaista yleisväreistä, mitä löytyy. Tää viehe oli Gator-tiimin tokan päivän parhaita ottipelejä. Ja tää kyseinen väri Miss Piggy on semmonen, millä myös Gatorin Alexander Lexen on saanut suurimman haukensa. Eli Daivan tiimi onnistui tosi hyvin saamaan kaloja tuolta kivikolta näillä lazy jerkeillä. Ja värit oli tää Moon Shadow ja Spotted Yellow. Ja näissähän on hyvä räminä. Oikein kova räminä näissä. Tosi helppo uittoinen jerkki. Tulee ihan suoraan kelauksella, tosi nätisti. Ja nämä kaikki vieheet sä löydät meidän verkkokaupasta ruoto.fi/Pikemasters. Eli nyt esitellään sitten Garminin tämän päivän ottipeli, eli Booster-jerkki jälleen kerran. Ja Heleniuksen spesiaaliväri. Hänellähän on merittilistallaan yli 80 kymppihaukea ja piikissä siellä 16-kilonen. Eli tästä löytyy tämmönen Jannen erikoisväri, jota on rajoitettu erä meillä täällä myymälässä vielä. Team Abulla toimi kakkospäivänä Berkeley Jigin lisäksi Abun Schwarzonkerin Mac Hybrid haukiuisti. Näitä löytyy useassa eri värissä. Samaan sarjaan kuuluu myöskin Mac Mute, joka on tämmönen sirppihäntyri.
Ja vielä palataan takaisin Pyhtään vesille, jossa kaikkensa antaneet urheilijat soittavat nyt toisilleen ja kertovat päivän tulokset. Team Apu 428, suurin 98. Team CVC 444 senttiä ja isoin 91 senttiä. Team Gator, yhteispituus 403 ja pisin kala 96 senttiä. Team Garmin 441 ja 96. Jotenkin matematiikalla siitä tuli 372. Tässä on aika väsyneitä. 372. Väsyneitä jää. 372 ja No 87. Ja meidän yhteistulos oli 441, pisin 97. Ei. 3 senttiä. kireä tilanne. Niin kuin tosi hyvä päivä ja sit 3 sentillä. Ei vitsi. Ja hävittiin isoin kala sitten sentillä. No, tämmöstä tää on. Ja näin taipuu toinen kisapäivä iltaan Pyhtään saaristossa. Lopputulokset ovat tässä. Team CVC voittaa, kun voittaakin kakkospäivän 444. Garmin ja Daiva päätyvät tasatuloksen 441 sentillä ja muut jäävät hieman näistä joukkueista jälkeen. Rapala jää viimeiseksi, ei pystynyt parantamaan noita pieniä 64 ja 65 enää paremmaksi. I lost a lot of fish today. Couple nice ones, but I lost a lot of fish. A lot of fish. I was being diplomatic. How many did you get up today? One. I don't know. I think one. Ei voi sanoa muuta kuin, että jätkät on kyllä tänään pessynyt ihan oikein huolellisesti ja kovia tuloksia kaikki saanut niin kuin näiltä vesiltä. Jos me saadaan huomenna suurin kala kilpailussa, mä luulen, että se Big Five on meidän. Se ei välttämättä riitä. Se on kiva. Siis se ei riitä kokonaiskilpailun voittoon, mutta kyllä sillä jonkinlaista respektiä saa. Jos sä 6 veneen kilpailussa 3 päivää putkeen kairaat isomman kalan, niin se on mun mielestä se on aika kova suoritus. Se on aika kova suoritus. Mutta hei, nyt me lähdetään saunaan ja... Meillä on hyvä suunnitelma perjantaiksi ja On. Ison kalan paikka. koko aika menty pläänin mukaan ja on toiminut. Niin, ne on mennyt just niin kuin mietitty. Tänään harmittavasti vaan saatu sitä isonta kalaa ottaa. Nähtiin kuitenkin. Nähtiin muutama hyvä kala. Tosi tasainen peli ja tällä kertaa oli tuurit meidän puolella, että muutamalla sentillä sitten. Joo. 3 tiimiä oli 3 sentin sisällä. Joo. Tosi tiukkaa. Tosi tiukkaa. Pikemastersin toinen päivä. Paketissa kovaa kisaamista ollut. Hienoja haukia noussut jokaiseen veneeseen ja tämäkin on kisaa johtavan eli Team CVC:n vene ja tässä on haukia pötkötellyt jo useampi 10 kappaletta ja karvalankamatto on mennyt siihen kuntoon, että vaatii pienen välipesun, niin lainattiin sitten Kärcheriltä tämmönen tekstiilipesuri, jossa vesi ja imuri on yhdistetty ja pystytään samaan aikaan pesemään tekstiilipintoja. Tuolta tulee vettä ja tämä imee sen pois. Kärcherin tekstiilipesurissa on vesisäiliö, mihin laitetaan vettä, vedellä pestään mattoa ja sitten likavesi kertyy tuonne mustaan sankoon. Pestään nyt nopeasti tää Mikan vene ja katsotaan mitä saadaan aikaisemmin. No ja sit katsotaan mitä saatiin. Pojat voi lähteä huomenna 3. ja viimeiseen päivään. Eli ton verran likaa. Siinä on aika paljon kaikkea maailman partikkeleita. Eli näin se toimii. Kärcherin tekstiilipesuri sopii mainiosti myös veneisiin. Ja ensi kerralla ollaankin näissä kauniissa maisemissa sitten Porvoon saaristossa viimeisen kisapäivän parissa. Johdossa ennen viimeistä päivää on tiimi CVC, Gator ja Garmin seuraavat 1 pisteen päässä. Kaikilla joukkueilla on kuitenkin edelleen vielä mahdollisuus voittaa, koska viimeisen päivän jälkeen jaetaan vielä niin sanotut Big Five-pisteet, eli koko kisan 5 suurinta kalaa lasketaan yhteen ja niistä annetaan 1 päivän verran pisteitä. Pysykää kanavalla Pike Masters 2020.
Ei niinku ollut tiistaina mitään, keskiviikkona ei mitään. Sitten eilen ajelin sieltä pyystältä poispäin, niin rupesi sorvi turpoamaan ja ei muuta kuin illalla sitten sairaalaan ja nyt ollaan sitten onko kaikki ok nyt?